häntä invaliidi. Tuu vaan Liina sisällä. Ei, riittää. Ja siellä kaikki pissi. No juu, kun herätään. Totta. Tee todellista. Ei haittaa. Anna mennä. Älä kiellä. Ne kävelee sieltä läpi ja ne syö. Ei ne ole ennen nähnyt ruokaa. Suuria hetkiä. Elämän suuria hetkiä. Tätä on odotettu 3 viikkoa. Saadaan ruokaa ja nyt ruvetaan kasvamaan. Nyt tikistähän on se kuva, kun se seisoo siinä Joo, ruokatarjottimella ja siitä tuli herra Hienohelma, joka ei hotki eikä. Mm-hmm. Kato, Viiru on aika pätevä. Mitäs tää tekee? Täällä on paljon ruokaa, se meni väärin. Nyt sä hoksasit jo. Hoksasit siinä sitä. Hei mikä sä? Ei oo todellista. Hyvin kerta niinku reenattu. Täällä. Se. Kato. Siinä. Lähtikö se hakemaan jotakin muuta? Kato, tuo yhden edestä loppuu ruoka. Ei voi antaa enempää, muuten menee maha sekaisin. Kuka lähti hakemaan? Toi Sasu. Joo. Sasu oli ekana.